ready, niin voit vapauttaa release the hound. Se ehti suora palkata. Sieltä kuuluu semmonen vuff. Se häkeltyi niin paljon siitä, että itse tuonne meni se pinkkiliivinen, mutta tässä oli joku. Hieno loistohomma. Vähän se näköjään sylkee tonne, mutta ei se haittaa. Aiku oli hyvä. Hyvin, ollaan kaikille velkaa. Miten siisti kielo. Ihanaa herkkua, että on herkullista lohimöhnää. Joo, aivan mahtiherkku. Hienoa. Olitpa pätevä. Heiluta vähän sun kippura häntää. Heiluta kippura häntää. Hieno kielo. En mä pysty saamaan vakava asia, mä tiedän. Mä tiedän. Kielo keskittyy syömään. Nuolemaan jokaisen sirun. Tosi pätevä. Vitsi miten siistiä. Pitää mun lähettää se ensi kerralla, niin se lähtisi ehkä vähän motivoimaan. Hieno. No, se on hyvin. Jes, hieno. Eikö se mitä? Niitä on lisää. Se kattoo. Hyvä. Okei. Mä annan vasta puurunteen päältä mennä. Mä oon kaikille velkaa suklaalle. Saat niin suklaapaketteja velkaa nyt. Jotain mun pitää löytää sen kielon. Mä näet videoista, mitä katsoessa tulee paha olo. Ehdottomasti. Eikä tässä näe mitään muuta kuin koira aina syö ja sit saada vaan katoaa. Loistohomma kielo. Yes! Jeff! Tiedätkö mitä? Vielä on yksi. Vielä on yksi. Hyvä. Ällellä. Se on niin suklaalevyt velkaa. Ihan super! Sieltä se tuli kovalla vauhdilla, kun mä oikein Joo, mä tehdä tämmöstä voittokiekkaa ja sitten mä saadaan videoitua. Hyvä! Onko maailman paras treeni? Vitsi, miten hieno kielokainen ja mä en edes syönyt sun ruokia. Kato, siinä lukee sun nimi. Niin mä ajattelin, että olisi ihan pirun epistä syödä kielon evää. Ja lähteä sen kanssa auton niin, että me heilutellaan sille purkkeja ja ne jää tänne odottaa ensi viikkoa ne purkit. Joo! Mä en kerrokaan sulle, että tää on L-E-O-P-P-U. Vaan Nyt hihkukaa niiden purkkeen kanssa ja lähtekää ne maalimiehiksi metsään.